Hyvää iltaa. Tommy Tabermann sanoi joskus, että hiljaisuus on niin viisas, että sen ei tarvitse sanoa mitään. Tässäkin hetkessä elokuun kuulas ilta. Aurinko on laskenut. Linnut hieman vielä laulavat, mutta muuten on täysin hiljaista. Tässä piilee jokin viisaus. Jokin, joka näyttäytyy, kun uskaltaa antautua siihen luonnolliseen rytmiin. Uskaltaa olla hiljaa ja kuunnella. Siellä piilee viisaus, joka meissä kaikissa on. Ollaan siis viisaita ja kuunnellaan hiljaisuutta ja löydetään jotakin tärkeää.